Kummitussirkkoja on mieletön määrä eri lajeja. Täällä Korkeasaaressa meillä on esillä sirppikummitussirkka, joka tulee Australiasta. Kummitussirkat muistuttaa jollain lailla kuollutta lehteä tai oksanpätkää. Se on niiden kyky suojautua ja naamioitua vihollisilta. Ne liikkuu tosi hitaasti, on semmoisia aika jähmeen näköisiä, mutta niistä on jostain syystä tullut aika suosittuja lemmikkejä, eli monet pitää näitä kotonaan terraarioissa. Ne on aika helppohoitoisia. Toki täytyy sitä terraariota sumuttaa, kostuttaa ainakin kerran päivässä tai useamman kerran viikossa. Kummitussirkat on myös yöaktiivisia, eli etupäässä niitä sitten tarkkaillaan iltaisin tai yöaikaan.